No niin, tervetuloa Herttoniemen yhteiskoulun lukion infotilaisuuteen. Mun nimeni on Johanna Kallio ja mä oon tämän talon rehtori. Te olette, jos tänne meille päädytte, niin pääsemässä historialliseen hetkeen sen takia, että meidän koulumme täyttää 100 vuotta tänä vuonna. Me ollaan äärimmäisen ylpeitä siitä, että me ollaan yksi Helsingin vanhimpia toiminnassa olevia oppilaitoksia. Tämä meidän lukio on niin sanottu yleislukio, joka tarkoittaa sitä, että meillä ei ole mitään linjoja. Meille pyritään ja päästään peruskoulun päättötodistuksen lukuaineiden keskiarvolla. Mutta tuossa vähän myöhemmin sitten kuulette, että meillä voi kyllä opiskella ihan vaikka mitä, että meillä jokainen voi rakentaa oman linjansa omien toiveidensa ja mieltymystensä ja jatko-opintotoiveidensa mukaisesti. Meiltä on täällä lukiossa noin 370, välillä 380 opiskelijaa, riippuu kuinka paljon meillä jäädään 4. vuodelle opiskelemaan. Vuosittaisia aloituspaikkoja on 120 ja keskiarvoraja on pyörinyt tuolla vähän alle 9 nyt jo viimeiset 10 vuotta. Se määräytyy sitten aina joka kesäkuu erikseen riippuen kunkin vuosikerran keskiarvoista, mutta siellä se vähän alle 9 on ollut. Mä olen ollut täällä talossa kutakuinkin koko ikäni. Mä oon kirjoittanut täältä ylioppilaaksi pitkällä 1900-luvulla. Ja sitten minä olen ollut täällä töissäkin jo vuosikymmeniä, että tunnen taloni. Ja tietysti voitte ajatella, että kyllähän rehtori aina omaa taloaan kehuu, mutta jotta te saisitte ihan varmasti oikeaa tietoa siitä, millainen lukio tämä on, niin minulla on täällä mukanani ihan oikeita ja aitoja asiantuntijoita, nimittäin meidän lukion opiskelijoita. Ja me aloitetaan sillä, että he saavat esitellä itsensä ja mun kysymykseni on heille, että miksi valitsit Herykin? Moi kaikki, mä oon Ben ja mä valitsin Herykin sen takia, että täällä on tosi hyvä yhteisöllisyys ja mä olin kuullut siitä tosi paljon esim. Mun isoveljeltä, joka kävi saman koulun. Sitten myös sitä, että täällä on aika korkea keskiarvoraja, joka oli mulle tosi tärkeä. Joo, moikka kaikille. Mä oon Kiti ja mä oon 3. vuoden opiskelija eli Abi. Ja mä valitsin Herykin, koska mä olin kuullut tosi paljon hyvää tämän koulun yhteishengestä. Ja mä olin oikeastaan jo 7-luokalla päättänyt, että mä haen tänne ja päädyin sitten tänne. Joo, moikka. Mä oon Pinja ja mä oon 2. vuoden opiskelija. Ja Heryk on mulle tuttu yläasteelta, joten tää tuntuu aika hyvältä valinnalta. Niin kuin Ben sanoi, niin täällä on korkea keskiarvo, mutta täällä on kuitenkin silleen, että on ihan okei epäonnistua ja ihan kaikessa ei tarvitse olla hyvä. Niin tämä oli mulle tosi sopiva ja sitten tämä on tosi hyvä sijainti. Mä asun Vuosaaressa, niin mä hyppään suoraan metroon, koska se on ihan tuossa lähellä. Moikka kaikille, mä oon Elias, mä oon kanssa Abi. Ja mä olin täällä yläasteella ja olin kuullut kavereilta, jotka oli täällä lukiossa, että täällä on hyvä yhteishenki ja toi keskiarvo oli mulle aika sopiva, niin sen takia tuli Herykkiin. Hyvä, kiitos. Yhteisöllisyys on meille tärkeä asia. Se tässä kuului jo näiden meidän opiskelijoiden puheenvuoroissa ja se on semmoinen, jonka eteen me kaikki täällä tehdään paljon töitä. Meidän opettajat ovat hyvin pysyviä. Meiltä yleensä lähdetään vain eläkkeelle sitten sen jäljiltä, kun tänne on joskus päässyt töihin. Ja me kaikki yhdessä rakennetaan Herttoniemen yhteiskoulua ja Herttoniemen yhteiskoulun lukiota. Mutta tietenkään me emme ole mitään ilman meidän opiskelijoita. Ja mulla on valtava ilo johtaa sellaista taloa, jota käy tosi ihanat nuoret. Ja meillä on erilaisia asioita, jotka myös tukevat tätä yhteisöllisyyttä. Ja yksi niistä on oppilaskuntatoiminta. Ja nyt mä kysynkin tästä, kun mun selän takana sattuupi olemaan meidän lukion oppilaskunnan hallituksen puheenjohtaja tuo Elias, niin mä kysynkin Eliakselta, että mitä meidän oppilaskunta tekee? Tosiaan meidän oppilaskunta on semmoinen oppilaiden äänitorvi, että jos on opiskelijoilla jotain niin kuin rehtorille vaikka tai koulun muulle henkilökunnalle jotain palautetta vaikka tiloihin liittyen, niin
viedään semmoisia juttuja eteenpäin ja sitten järjestetään kaikkia teemapäiviä täällä, että pukeudutaan jonkun hauskan teeman mukaan. Tuossa oli vaikka eilen niin urheiluteemapäivä, että täällä oli porukkaa pelipaidat päällä ja kaikkea tämmöistä hauskaa. Ja sitten tehdään myös hankintoja tänne kouluun, että tänä vuonna ollaan tuonne meidän lukiolaisten tilaa hommattu uusi pleikkari ja telkkari, niin siellä voi sitten hyppytunneilla tai välkillä lukiolaiset pelailla ja kaikkea tämmöistä. Sitten riippuu aina vähän hallituksesta, että minkälaisia projekteja aloittaa. Et meillä on tässä vielä, meidän hallituksen kausi loppuu ensi viikolla, niin viikajuttu oli, että me ostettiin merchia tänne, semmoisia I Love Heryk-paitoja, ja sitten tilattiin haalarimerkkejä alumneille. Et kaikenlaista meidän hallitus tekee täällä, ja riippuu aina vähän vuodesta. Et paljon on ollut kaikkea kivoja juttuja aina kaikilla hallituksilla. Kiitos Elias. Sitten meillä on hurjan tärkeitä tyyppejä. Te olette jo osaan heistä tuossa tutustuneet, varmaan tuolla ylhäällä. Ne on nuo vaaleanpunapaitaiset tuutorit tuolla. Ja minäpä annankin puheenvuoron Pinja-tuutorille. Hän kertokoon, että mitä tuutorit meillä tekee. Joo, eli siis tuutorit on oikeastaan täällä koulussa niin kuin ykkösiä varten. Eli silloin kun elokuussa koulu alkaa, niin ollaan ottamassa uudet ykköset vastaan. Sitten muutamat ensimmäiset päivät ryhmäytetään sit niitä ykkösiä niin kuin oman luokan kanssa. Sitten myöhemmin siinä syksyllä meillä on semmoinen isompi ryhmäytyspäivä, missä kaikki ykköset pääsee tutustumaan toisiinsa. Ja sitten viime vuonna aloitettiin semmoinen tupamestaruus, eli nämä 4 ykkösluokkaa kilpailee keskenään leikkimielisesti. Köydenvetoa, sitten nyt talvella vedettiin tuutoreita pulkassa, ja sitten just näistä hallituksen järjestämistä teemapäivistä saa kans pisteitä, ja sitten keväällä kun katsotaan kaikki yhteispisteet, niin voittajaluokka saa palkinnon, mutta oikeastaan siis ollaan vaan semmoisia henkilöitä, että jos ykkösillä on jotain asiaa, jotain kysyttävää, niin ollaan niinku auttamassa ja meitä on helppo saada kiinni ja meitä on helppo lähestyä. Kiitos Pinja. Ja sitten jos tulette valituksi Herykin lukioon, niin sitten kesäkuussa, kun voitte tulla tänne käymään, sitten saa tuonne valintatiedon, niin te tapaatte sitten teidän omat tuutorinne silloin kesäkuussa. No sitten, jos on 100-vuotias koulu, niin me ymmärrettävästi pidämme perinteistä. Ja me perinteisesti osaamme juhlia, ja juhliin panostetaan paljon. Kaikissa lukioissa on vanhojen tanssiperinne yleensä. Meillä se juhla toteutetaan täällä koululla. Meillä nuo vanhat sitten koristelevat tämän salin hienoksi, ja meillä täällä sitten kuvataan myös nuo tanssit, ja vanhemmat voivat sitten myös saada hienot videokoosteet sitten hankkia näistä juhlista. Me emme siis käy sellaisissa yhteistansseissa, vaan meillä juhlat on täällä meidän omalla koululla. No sitten tässä takanani pari abiturienttia on jo tässä lähtökuopissa, eli tietenkin sitten kohta meillä on penkkarikuvioita täällä. Ja musiikki on meillä tosi tärkeä. Mä oon itse noin ensimmäiseltä ammatiltani musiikin opettaja, ja se ei tietysti, tai se hieman vaikuttaa toki myös siihen, että meillä musiikkia arvostetaan korkealle. Meillä on paljon musiikkitoimintaa täällä, siitä tuossa myöhemmin kuulette lisää, mutta juhlissa soitto soi ja laulu raikaa, ja sitten meillä on puurojuhlaa ja muuta sen sellaista. Sitten aina välillä järjestetään jotain tempauksia. Tässä on kuvaa meidän yhdestä hiihtolomalle lähtötempauksesta. Ulkona oli pakkasta, siinä vaiheessa varmaan joku 15 astetta, ja me oltiin kaikki tempoilemassa tuossa, ja opebändi soitti. Ja itse olin sillä kertaa kitaran varressa, ja niin oli kylmä, että kaverikitaristi siinä, niin sormet veressä soitti niin, että lopetettiin. Se ei tuntenut sormia, mutta kitara oli aivan veressä, mutta meininki oli katossa. No sitten ei vain juhlita, vaan sitten opiskellaan paljon, mutta opiskellaan myös kansainvälisesti. Me kuulutaan tällaiseen Erasmus-vaihtojärjestelyyn, joka tarkoittaa sitä, että meiltä lähdetään näihin Erasmus-vaihtoihin muualle, sekä opettajat että opiskelijat, mutta sitten meille myös tulee Euroopasta sitten opettajia tekemään tämmöistä työvarjostusta ja sitten opiskelijoita näihin yhteisiin opiskelujuttuihin. Ja tässä kohti on hyvä pyytää tänne tästä kertomaan meidän muutamia Erasmus-vaihtareita. Olkaapa hyvä ja kertokaa kokemuksistanne. Joo, mä olin tosiaan vuosi sitten mukana tässä projektissa. Mä olin Itävallassa viikon
viikon ihan ilmaiseksi ja se oli kyllä ehdottomasti niin kuin yksi mun lukion kohokohdista, että mennään ilmaiseksi viikoksi ulkomaille. Meidän tämä projekti oli tämmöinen Art of Food, eli me tutustuttiin paljon ruokakulttuureihin ja syötiin hyvin ja saatiin uusia kavereita ja edelleen juttelen niin kuin osalle mun itävaltalaisista kavereista, eli oli kyllä ihan tosi hyvä kokemus. Mulla on siis se mun Erasmus-matka vasta ensi syksyllä, että ollaan lähes tuonne Italiaan, mutta voin sanoa, että odotan niin kuin tosi kovasti sitä. Ja mä uskon, että mä tuun saamaan sieltä paljon uusia kokemuksia ja sitten, että toivon, että tutustuisi paljon uusia ihmisiä. Joo, eli mä olin siis tuossa syksyllä viikon Islannissa myös ilmaiseksi ja oli siis ihan superihana kokemus. Päästiin tutustumaan islantilaiseen luontoon, mikä on ihan upea, sitten kulttuuriin. Ja siis parasta oli just ehkä se, että pääsi tutustumaan uusiin ihmisiin, eli mä lähdin Suomesta varmaan 10 ihmisen kanssa ja mä en tuntenut kovin monia niin kuin hyvin. Mutta nykyään mä oon tosi monen kanssa itse asiassa aika hyväkin kaveri ja mä pidän edelleen yhteyttä siihen mun islantilaiseen hostiin, kun oltiin näissä isäntäperheissä ja oli siis ihan niinku varmaan just lukion kohokohta. Näin, eli sitten täällä pääsee myös näihin Erasmus-vaihtohommiin, jos haluaa. Sitten tietenkin meillä urheilupäivä on tässä itse asiassa juuri tulossa. Olen lähdössä, kuten aina, niin 3-4 bussilastillisen kanssa tuonne Messilään. Mä oon aina noissa lasketteluhommissa, mutta sitten täällä ollaan Rush-puistossa ja kiipeilemässä ja vaikka mitä. Perinteistä sanottakoon, että silloin kun minä kävin tätä koulua, niin urheilupäivä tarkoitti noin 8 kilometrin kävelylenkkiä tuossa Viikin pelloilla. Ja kyllähän sekin on aina hyvä kävellä, mutta enää me ei kävellä. Toki jotkut hurjapäät talvella lähtevät silti murtomaan hiihtämään tähän lähimetsiin, koska ne tuossa lähellä on tuo Herttoniemen urheilupuisto ja koko tuo Viikin alue, niin meiltä pääsee myös, ja talossa on kaikille antaa sukset mukaan, että jos haluaa alkaa harrastaa vaikka murtomaan hiihtoa, niin sekin on mahdollista. No sitten, tässä vaiheessa mun on syytä päästää tänne ääneen aito asiantuntija, nimittäin meidän lukion opo Elina Salmi tuossa, ja hän vähän tästä jatko-opintoaamupäivästä ja sen jälkeen sitten siirtyy kertomaan enemmän meidän opintotarjonnasta. Ole hyvä, Elina. Kiitoksia ja tervetuloa myös mun puolesta meidän viimeiseen lukioinfoon. Mä oon tosiaan Elina Salmi ja meidän lukion toinen opinto-ohjaaja. Ja täytyy sanoa, että tämä jatko-opintoaamupäivä on ihan mun lempilapsi. Yksi mahtava asia on se, että saa tavata meiltä valmistuneita lukiolaisia, kun he on siirtynyt korkeakouluopintoihin. Elias, mitä mieltä sä oot meidän jatko-opintoaamupäivästä? Mun mielestä on ollut erinomainen systeemi, että vaikka ykkösellä niin en mä oikein tiennyt, millaisia vaihtoehtoja lukion jälkeen on, niin tänne tulee meidän vanhoja opiskelijoita kertomaan. Siellä on ammattikorkeakouluista, yliopistoista. Esimerkiksi mä oon ollut kuuntelemaan, vaikka siellä oli äidinkieltä kirjallisuutta opiskelevia ja sitten valtiotieteet opiskelevia, niin tosi kiinnostavaa. Ja siitä saa vähän ehkä ideaa, että mihin voi sitten mennä opiskelemaan. Siellä saa valita tosi monesta vaihtoehdosta. Ja odotan kyllä itsekin, että pääsen tänne sitten kertomaan, että siellä on semmoinen alumnitapaaminen samalla, että hyvä systeemi, pääsee myös vanhat opiskelijat tapaamaan toisiaan, niin kaikki voittaa ja on ollut tosi mielenkiintoisia kuulla näistä korkeakouluista. Joo, sellainen taas tulossa maaliskuussa ja meillä tulee lääketiedettä, kauppatiedettä, diplomi-insinööriopintoja, näitä mitä Elias mainitsi. Että ihan laidasta laitaan saadaan meidän vanhoista opiskelijoista kattaus tänne koululle. Mutta tosiaan nyt olisi tarkoitus, että mä kertoisin vähän meidän opintotarjonnasta. Se on kuitenkin se tärkein asia perinteiden tapahtumien ohella. Ja kun te mietitte lukiovalintaa, niin yksi asia, mihin kannattaa perehtyä, on kielitarjonta. Eli että te saatte opiskella niitä kieliä, mitä haluatte lukion aikana. Meillä on tarjolla A-kielenä, eli ala-asteella alkaneena kielenä, englanti, ruotsi ja ranska. Ja Ranskasta me annetaan toteutumistakuu. Eli ei tarvitse pettyä sitten syksyllä, että ryhmää ei välttämättä toteudukaan. Se toteutetaan aina. Sitten meillä on lisäksi B1-kielenä ruotsi, eli se myöhemmin alkanut ruotsi. Ja jos olet aloittanut yläasteella valinnaisaineina ranskan tai saksan, niin ne on tarjolla ja latina itsenäisenä opiskeluna.
Ja lisäksi voi aloittaa kokonaan uutena Ranskan, Saksan, Venäjän tai sitten tosiaan latinan itsenäisenä opiskeluna. Italiasta on tarjolla alkeet. Me ollaan yleislukio, kuten tuossa mainittiin. Meillä ei ole erityistä painotusta, mutta toisaalta, kuten rehtori kertoi, niin meillä voi rakentaa sit oman polun ihan mihin suuntaan tahansa. Eli meillä on näitä luonnontieteen opiskelijoita, tulevia lääkäreitä, diplomi-insinöörejä, löytyy vähän yhteiskunnallisempaa polkua, paljon valintoja yhteiskuntaopista, historiasta, humanistisempia aineita, kieliä ja niin edelleen. Haluaisitteko te lukion toka- ja kolmasluokkalaiset kertoa, että millaista polkua te olette rakentanut? Mulla ei ykkösellä ollut vielä hirveästi hajua, että mitä mä haluan opiskella, mutta täällä on tosi laaja tarjonta kursseja. Ykkösellä, kakkosella mä kävin noin pakolliset, niin kuin kaikki joutuu käymään. Sitten kakkosen lopussa ja abivuonna on voinut valita aika paljon valinnaisia kursseja. Että mua noin humanistiset aineet kiinnostaa eniten, niin mä oon käynyt esimerkiksi ajankohtaisesta maailmanpolitiikasta kurssia, Venäjän historiasta ja näin. Niin tämmöistä kaikkea mielenkiintoista pystyy opiskelemaan. Lukioon mulla ei ollut mitään tietoa, mitä mä haluaisin tehdä, ja on nyt kakkosella, ja en edelleenkään tiedä. En edes ykkösellä tiennyt, mitä haluaisin edes kirjoittaa, ja päätin vasta viime viikolla, mitä kirjoitan. Ja ykkösen lopussa mä tein valinnan, että mä kirjoittaisin biologia ja kemian, mutta tällä hetkellä kuitenkin mun YO-suunnitelmassa lukee historia ja psykologia. Luen kuitenkin silti Bilsan syventäviä kursseja, koska mun mielestä se on mielenkiintoista, niin mä oon nyt vaan halunnut ottaa semmoisia aineita, mitkä vois antaa mulle hyvän pohjan tulevaisuuteen niin kuin sen perusteella, mistä mä oon kiinnostunut. Joo, mullakaan ei ollut ykkösellä, eikä oikeastaan vielä kakkosellakaan mitään tietoa, mitä mä haluaisin tehdä jatko-opintojen suhteen, tai oikeastaan edes tietoa, että mitä voisi tehdä. Mutta nyt abivuonna on ehkä kauppatieteet alkanut kiinnostamaan, ja kauppatieteessä on se hyvä, että mun ei ole tarvinnut valita mitään tiettyjä aineita niin kun sen suhteen, että mä pääsisin sit opiskelemaan, joten mulla on ollut aikaa niin kun käydä esimerkiksi tällaisia kaikkia taideaineita ja liikuntaa ja kaikkea tällaista. Joo. Kiitoksia. Eli tästä vastauksista ehkä huomasitte, että ei lukioon tarvitse tulla sillä tavalla putkessa, että tietää jo mitä haluaa ja valitsee aina oikein, vaan on lupa vaihtaa ja muuttaa mielensä ja silti lopputulos on varmasti oikein hyvä. Tässä on jotain meidän omia opintojaksoja. Me käytetään sanaa opintojakso tai kurssi, tarkoitetaan samaa asiaa, eli opiskeltavia kokonaisuuksia. Eli nämä on ihan Herykin omia. Totta kai meillä on tarjolla kaikki pakolliset ja valtakunnalliset valinnaiset, niin kuin muissakin lukioissa, mutta näistä me ollaan erityisen ylpeitä, koska meillä on paljon myös ihan omia opintojaksoja. Tuosta mainitsisin ensimmäisenä nuo kertauskurssit. Tarkoittaa sitä, että kun on käynyt koko opiskeltavan kokonaisuuden lukiossa, niin saa vielä erillisen kurssin ja opintopisteitä siitä, että opettajan johdolla kertaa ne asiat. Ja meillä on kertauskurssit tarjolla jokaisesta aineesta. Ja siinä on esimerkinomaisesti Vilsasta tutkija kokeile, löytyy Mantsasta erilaiset maailmat, taloustietoa ja niin edelleen ja niin edelleen. Tässä on joitakin aineita äidinkielestä, eli on vähän kevyempiä, luovaa kirjoittamista, teatteri-ilmaisua, ja sitten löytyy vähän tiiviimpää opiskelua, esimerkiksi toi kohti hyvää asiatyyliä, jossa sitten, jos tarvitsee kielioppiasioihin, lisää tukea. Ja nyt ei sovi unohtaa myöskään taito- ja taideaineita. Osa ehkä miettii erityislukioita, mutta mä haluan muistuttaa, että myös yleislukiossa on hyvä kattaus taito- ja taideaineisiin. Meidän lukiossa voi tehdä lukiodiplomin kuvataiteesta, musiikista ja liikunnasta, ja se tarkoittaa sitä, että me myös tarjotaan näistä paljon kursseja. Kuvataiden lukio on vähän niin kuin taito- ja taideaineen ylioppilaskirjoitukset. Siitä saa erillisen todistuksen, ja jonain päivänä se voi jopa vastata yhtä ylioppilaskirjoitusainetta. Mitäs Pinja, sä haluaisit kertoa näistä kuvataideen opinnoista? Joo, eli on siis nyt ollut mun mielestä 4 kuviksen kurssilla, ja 3 niistä on ollut niinku pakollisia tai sitten tämmöisiä valtakunnallisia valinnaisia, mutta olin tuossa viime keväällä tuolla keramiikkakurssilla, ja olin siellä kaverin kanssa, ja oli siis ihan
superkiva kurssi. Pääsin kokeilemaan just sitä keramiikkaa, pääsin testaamaan dreijaamista. Ja sitten kun siellä on silleen pieni ryhmä ja se tuo semmoisia niinku välitunteja siihen raskaampaan kouluarkeen, niin oli tosi kivaa. Ja nyt ajattelin vielä ottaa tuohon abivuodelle tuon valokuvauskurssin. Ja Kiti, joka on ehtinyt lukiossa hyvin paljon kaikkea, niin on luvannut kertoa musiikin ja liikunnan tarjonnasta. Joo, mä en ole musiikkia käynyt muuten kauheasti, mutta mä oon meidän koulun kuorossa mukana. Mä oon aina ollut tosi kiinnostunut musiikista, mutta mä en ole ikinä ollut mikään musikaalinen. Mutta lukion ykkösellä meidän ihana musanope ehdotti, että voisi tulla kuoroon mukaan ja päätin sitten liittyä meidän koulun kuoroon. Ja tuolla on kuva meidän koulun bändistä, joka tänäänkin esiintyy tuolla aulassa. Kantsii mennä kuuntelemaan. Ihan tosi hyviä keikkoja aina ollut. Ja sitten liikuntaa mä oon käynyt, niin kuin mä sanoin, niin tosi paljon. Mä tykkään urheilusta ja liikunnasta. Ja se on ollut kivaa, niin kuin Pinja sanoi, että lukio-opintojen ohella on mahdollisuus tehdä kaikkea tuollaista muuta. Että se on semmoista kivaa siellä välissä aina tehdä sit jotain. Mä oon tainnut tosta listasta käydä melkein kaikki noi liikunnan kurssit. Joo, se on ollut tosi kivaa. Meillä on myös tosi hyvät liikanopet. Ja tässä on kuva Rukalta. Rukalla on tämmöinen opintojakso, tämmöinen laskettelujakso, joka pyritään aina sitten toteuttamaan. Ja jotain muuta vähän kevyempää. Eli jos haluaa jotain sinne väliin sen kovan opiskelutyön oheen, niin meillä on esimerkiksi joka vuonna mahdollisuus toteuttaa kotitalouden kurssi, elämäntaitokurssi ja sitten nämä meidän opiskelijat saa myös tuutortoiminnasta ja oppilaskunnasta opintopisteitä. Ja meillä on vielä paljon muutakin, eli sieltä Herykin kotisivuilta Hae lukioon löytyy meidän omat opintojaksot, jos haluat käydä aine kerrallaan katsomassa, mitä me tarjotaan. Ja mitä meiltä ei sitten löydy, niin sitä voi hakea muualta. Me ollaan mukana yksityiskoulujen verkkolukiohankkeessa. Se tarkoittaa sitä, että kaikki Helsingin yksityiskoulut, meitä on tosi monta, tarjotaan sinne kursseja ja ne on maksutta opiskelijan käytössä. Tänä vuonna esimerkiksi siellä opiskellaan pitkää ja lyhyttä espanjaa, on joitakin katsomusaineiden kursseja ja niin edespäin. Se ei ole samalla tavalla lähiopetusta kuin omassa lukiossa, mutta tarjoaa sitten mahdollisuuden kuitenkin laajentaa opiskelua. Myös aikuislukion kurssit ovat käytettävissä. Eli meillä on sellainen tapa, että jos joskus tulee törmäys ja opiskelija ei saa jotakin itselleen tärkeää opintojaksoa, niin me tarjoamme aikuislukion opintojaksoja maksutta. Tällä hetkellä on myös mahdollisuus opiskella korkeakoulukursseja, ja niitä on hyvin tarjolla, ja meidän opiskelijat käyttää sitä mahdollisuutta paljon. Eli he pääsevät kurkistamaan jo seuraavalle asteelle, ja ehkä se auttaa heitä tekemään sitten myös parempia valintoja sen lisäksi, että he saa siitä opintopisteitä. Sitten vähän muutama sana tuesta, jota Heryk voi lukiolaiselle tarjota. Siinä on muutamia tärkeitä asioita. Pinja, mitä tukimuotoja sä oot hyödyntänyt Herykissä? Joo, eli tuolla näkyy toi matikan tukipaja. On siis pitkässä matikassa ja omasta mielestäni on ihan hyvä matikassa, mutta mun mielestä se on kiva, että tuommoinen tarjotaan joka viikko. Eli sitten varsinkin kun olin esim. Siellä Islannissa, niin jäi ehkä pikkusen jälkeen niistä opinnoista, niin siellä on sitten pienempi ryhmä, sinne voi mennä koska haluaa, se on siis kerran viikossa aina, niin sitten siellä se opettaja voi opastaa sulle sen asian vielä. Ja sitten se on myös tosi hyvä, että jos sulla on vähän niin kuin pieni motivaatio tehdä noita kouluhommia tuolla kotona, niin sitten kun sä oot semmoisessa ympäristössä, missä kaikki tekee, niin tulee itsekin tehtyä. Ja sitten sanoin, että valitsin, mitä kirjoitan tuossa vasta viime viikolla tai tällä viikolla itse asiassa, niin tuolla Opolla on tullut rampattua aika paljon. Varmaan tälläkin viikolla on tullut ehkä 3 käyntiä. Niin, se on siis todellakin okei mennä sinne ja ne auttaa just kaikissa jatko-opintoja, lukkaria. Ihan sitten jos haluaa oikeastaan mennä vaan puhumaankin. Ja sitten totta kai on kanssa hyvät välit myös mun ryhmänohjaajan kanssa. Eli tosiaan ryhmänohjaaja ja Opo on ne lähiohjaajat ja avut, mutta meillä on myös sitten koulussa kuraattori, erityisopettaja
psykologi ja terveydenhoitaja, kaikki 7 päivänä viikossa. Eli apua ja tukea on olemassa, ja matikkapajan lisäksi meillä toimii tällaiset, me kutsutaan niitä O-pajoiksi, eli jos jostain kurssista jää joku keskeneräinen tehtävä ja on helpompi tehdä se ohjatusti loppuun, niin näitä voi tehdä sitten koulupäivän jälkeen. Tukiopetusta voi kysyä opettajilta ja sitten mikä on ollut hauska asia, niin tuo hyvinvointikahvila, eli näette, että Kettu Herykiläinen siellä tarjoilee kahvia ja siellä on koulun opiskeluhuoltoa paikalla matalalla kynnyksellä. No niin, me toivotaan, että infon jälkeen kiinnostuitte ja innostuitte lisää meidän lukiosta, ja jos harkitsette hakemista, niin todella on hyvä muistaa, että me olemme yleislukio, meille haetaan päättötodistuksen lukuaineiden keskiarvon perusteella. Ainoastaan siinä tapauksessa, että jäät rajalle, eli sinulla on juuri se keskiarvo, johon sinä vuonna asettuu meidän keskiarvoraja, niin sitten katsotaan hakutoivejärjestystä ja kaikkien aineiden keskiarvoa. Eli jos jäät rajalle, niin sitten on merkitystä sillä, monentena heryk on sun opintopolkuhakemuksessa. Ja tietenkin sillä järjestyksellä on hyvin paljon merkitystä myös sillä tavalla, että saat vain ylimmän hakutoiveen, johon sun pisteet, eli keskiarvo riittää. Eli kannattaa aina hakea ensimmäisenä sinne, minne haluaa eniten. Vaikka sä pääsisit kakkostoiveeseen tai kolmostoiveeseen, niin sitä paikkaa ei voi enää saada, jos on päässyt ykköstoiveeseen. Ja yhteishaku toteutetaan varmaan teillä siellä kouluissa opojen kanssa niin helmi-maaliskuun taitteessa. Ja me toivotaan, että samaan aikaan kun teet yhteishaun, niin käyt kurkkaamassa meidän kotisivuilla kohdassa Hae lukio löytyy tämmöinen ainevalintakortti. Siinä kysytään sen hetkistä keskiarvoa, millä hakutoiveella haet meille, ja sitten muutamia ainevalintoja. Ajatteletko opiskelevasi pitkää vai lyhyttä matikkaa, ruotsin taso, katsomusaine, äidinkieli vai S2. Ja nämä on tärkeitä rehtorille, joka tekee valmiiksi lukujärjestystä. Tämä ei ole sisäänpääsyn ehto, eli se keskiarvo, mikä tähän laitetaan, niin se ei sitten ollenkaan vaikuta, mutta ne on tärkeitä väliaikatietoja. Eli käy täyttämässä ne yhteishaun yhteydessä, ja tuloksethan tulee sitten aikaisintaan 13.6. Ja kuten tuossa mainittiin, niin me toivotaan, että tulet käymään meidän kouluun joko saman viikon perjantaina tai seuraavan viikon maanantaina, koska näet silloin tuuttorit, opot, ryhmänohjaajat ja saat vähän tietää, että miten se syksyn opiskelu starttaa. Ja silloin me myös vahvistetaan nämä ainevalinnat. Ja sitäkin tärkeämpää on se, että otat paikan vastaan opintopolussa. Se kannattaa tehdä ihan saman tien, kun on saanut opiskelupaikan, koska se ei estä sitä, etteikö voisi vielä jonottaa ylempiin hakutoiveisiin. 27.6. on viimeinen aika ottaa paikka vastaan, mutta ei ehkä kannata jättää ihan viime tippaan. Kerättiin meidän lukiolaisilta kysymykseen vastaus, että mikä on parasta Herykissä. Ja saatiin itse asiassa tosi paljon kivoja asioita, joista poimittiin tuohon muutama. Mitäs opiskelijat sanoisitte, mikä teidän mielestä on ollut Herykissä parasta? Mun omat lempparit on ollut ehdottomasti kaikki uudet kaverit, joita on tullut syksyn aikana. Ja sitten myös toi Herykissä saa itse asiassa ilmaisen aamupuuron ja kahvin joka aamu. Niin mä en enää kotona ikin syö aamupalaa, mä tuun sen tänne kouluun syömään. Joo, mä alussa sanoin, että mä hain tänne kouluun, kun mä olin kuullut paljon hyvää tämän koulun yhteishengestä. Ja se on kyllä ehdottomasti niin kun, tullut esille näiden mun lukiovuosien aikana. Ja kyllä mä sanoisin, että se on ollut niin kun, mulle se kaikista tärkein ja paras juttu täällä. Meillä on ihan tosi hyvä yhteishenki ja hengaillaan koulun ulkopuolellakin paljon ja sellaista. Ja kans kaikki perinteet, just vanhat ja penkkarit on meillä aina tosi panostettuja ja hienoja. Joo, on kyllä ihan täysin samaa mieltä noista varsinkin yhteishengestä ja kavereista. Ja sitten just toi aamupuuro osuu täydellisesti siihen ensimmäisen ja toisen oppitunnin väliin. Eli siinä ei ehdi tulla nälkä ennen kuin menee ruokailuun. Ja sitten toi meidän koulun ruokailussa, niin siellä on 3 eri ruokavaihtoehtoa. Olen ainakin itse tykännyt, että sit jos ei mikään muu maistu, niin siellä on aina kasvissosekeitto. Ja sitten
jos sekään ei, niin tuossa on Alepa niin kuin nollatien ylitystä. Ja sitten sijainti vielä, niin kuin tässä menee useampi bussilinja ja sitten toi metro on tuossa niin kuin ihan lähellä, niin tämä on tosi hyvä. No tosta vietiin aika lailla kaikki, että on samaa mieltä muiden kanssa, mutta mun pitää vielä kehua opettajat. Täällä on tosi osaavat opettajat ja ehkä mikä ero on niin kuin yläasteella ja lukiossa, niin musta tuntuu, että täällä on semmoinen vähän rennompi meininki tunneilla, että opettajan kanssa pääsee keskustelemaan vähän rennommin ja täällä ei semmoista niin kuin vakavaa puurtamista mun mielestä ole se opiskelu ja opettaja ei tarvitse hirveästi käskeä tai ei ole semmoinen niin kuin hullu auktoriteetti, vaan täällä on niin kuin rento meininki ja opettajat on tosi ystävällisiä ja myös tosi osaavia, niin siitä mä oon tykännyt tosi paljon Herykissä. Kiitoksia paljon vastauksista. Todella sijaintimme on loistava monesta eri suunnasta, kuten ne, jotka ovat nyt paikalla tässä infossa huomasitte. Ja sillä on merkitystä, kun koulupäivät saattavat kuitenkin alkaa aika aikaisin. Meidän esitys lähenee loppuaan, mutta meistä saa lisätietoa. Eli koulun kotisivuilta löytyy varsinkin kohdasta Hae lukioon lisätietoa. Sitten minulle voi aina laittaa sähköpostia. Ja noista koulun sometileistä niin ehkä löytyy asiantuntemusta enemmän täältä. Pois, mutta toi Herttoniemen alaviiva yhteiskoulu, se on meidän koulun virallinen Instagram, mitä opettajat pitää yllä. Sitten toi heryk.opkh, se on meidän oppilaskunnan Instagram. Ja sitten meidän hallituskaudella niin me ollaan perustettu koululle myös TikTokia. Nyt mä haluan kysyä Gallupia, että onko moni täällä nähnyt TikTokia, Herykin TikTokia? Nostakaa käsi ylös, jos olette nähnyt. Aika moni on nähnyt, no niin mahtavaa. Siellä on se TikTokki, niin se on saanut ihan hyvin näkyvyyttä ja siellä on ehkä vähän niin kuin hauskempaa sisältöä vielä. Kiti, haluatko kertoa lyhyesti? Joo, mä oon tosiaan kanssa hallituksessa ja mä oon ollut tänä vuonna meidän somevastaava. Ja otettiin tosiaan tänä niin kuin meidän hallituskautena toi TikTok käyttöön ja se on ollut kyllä ihan sika hauskaa. Sieltä näkee niin kuin oikeasti tavallaan sitä meidän opiskelua tai sitä meidän elämää ja fiilistä, mitä ehkä niin kuin Instagramista ja koulun sivuilta ja tällaisista ei välttämättä niin hyvin niin kuin välity. Ja jos yhtään kiinnostaa, niin kannattaa mennä katsomaan, etenkin just sitä TikTokia. Jos vanhempia kiinnostaa, niin kannattaa pyytää lapsia näyttämään, niin on tosi kivoja kaikkia teemapäivä TikTokia ja muuta. Pakko mainita, että joitain videoita on katsottu yli 40 000 kertaa, joten ei ole ihan turha väline. Tässä vaiheessa niin kiitos paljon kaikille infoon osallistumisesta ja toivotan hyviä valintoja, kun yhteishaku alkaa.